Ja nyt on siellä muutama mies on boksissa ja keskikentällä käy aikamoinen kuhina. Saksela käsi pystyyn. Sieltä ulospäin. Kierteinen tulee ja pallo häkkiin. Mihal Mravets, slovakki keskikenttäpelaaja, tulee ja tekee Veikkausliiga-uransa ensimmäisen maalin kulmapotkusta. Saksela pistää ja Mravets tulee ja laittaa päällään pallon sisään. Sieltä tulee sellainen nikkaus, että ei siinä kyllä Pennasella ole, ei ole mitään jakoa. Sieltä korkealle sinne Mravets nousee. Ja näin. Lukemat Sauvosaaressa 0-2.